Good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille, rakkaat ystävät. And warmly welcome into our Reappearance of the Christ and preparation meditation. Preparation for his appearance meditation. Sydämellisesti tervetuloa tähän jälleen tulemisen mietiskelyyn. And we have been reading from the book Reappearance of the Christ. We started last time from chapter 4. Olemme lukeneet Kristuksen jälleen tulemisen kirjasta ja luvusta 4 aloitimme viime kerralla. The work of the Christ today and in the future. Kristuksen työ tänään ja tulevaisuudessa. And the page it is the page 62. Ja tämä tulee sivulta 62. The work and the teaching of the Christ will be hard for the Christian world to accept. Kristilliselle maailmalle tulee olemaan vaikea hyväksyä Kristuksen työtä ja opetuksia. Though easier of assimilation in the East, vaikkakin idässä se tulee olemaan helpompaa. Nevertheless, some hard blow or some difficult presentation of the truth is badly needed. Tarvitaan kipeästi jotain kovaa tapahtumaa tai jonkun totuuden. Tässä on jotain väärin tässä käännöksessä nyt. So this is the will be hard for the Christian world, jota on kristillisen maailman vaikea hyväksyä, ja se tulee olemaan helpompaa idässä. Ja sitten ja tämä vaikea esille tuominen on sitä tarvitaan kipeästi.
If the Christian world is to be awakened, and if Christian people are to recognize their place within the worldwide divine revelation. Jotta kristillinen maailma heräisi ja jotta kristityt käsittäisivät paikkansa maailmanlaajuisessa jumalallisessa ilmoituksessa. And see Christ as representing all the faiths and taking his rightful place as world teacher. Ja näkisivät Kristuksen edustavan kaikkia uskontoja ja jottavan oikeutetun paikkansa maailman opettajana. He is the world teacher and not a Christian teacher. Hän on maailman opettaja eikä kristillinen opettaja. He himself told us that he had other faults. Hän itse kertoi meille, että hänellä on muita ihmisryhmiä. And to them he has meant as much as he has meant to the Orthodox Christian. Ja hän on merkinnyt heille yhtä paljon kuin hän on merkinnyt oikeaoppisille kristityillekin. They may not call him Christ, but they have their own name for him. He eivät kenties kutsu häntä Kristukseksi, vaan heillä on hänelle oma nimensä. And follow him as truly and faithfully as their Western brethren. Ja he seuraavat häntä yhtä vilpittömästi ja uskollisesti kuin heidän länsimaiset veljensäkin. Let us look for a moment at the erroneous interpretations given to the gospel story. Tarkastelkaamme nyt hetken evankeliumille annettuja virheellisiä tulkintoja. The symbolism of that gospel story, an ancient story presentation often presented down the ages prior to the coming of the Christ in Palestine. Teologit ovat vääntäneet ja vääristäneet evankeliumin kertomuksen symboliikan. Tuo kertomus on hyvin vanha ja sitä on usein esitetty kautta aikojen ennen Kristuksen ilmestymistä Palestiinassa. Has been twisted and distorted by theologians until the crystalline purity of the early teaching and the unique simplicity of the Christ have disappeared in the travesty of errors and in a mummery of ritual. Tuo kertomus on hyvin vanha ja sitä on usein esitetty kautta aikojen ennen Kristuksen ilmestymistä Palestiinaan. Money and human ambitions, rahan ja inhimillisen kunnianhimon narripeliin. Christ is pictured today as having been born in an unnatural manner. Tänään kerrotaan, että Kristus syntyi luonnottomalla tavalla. As having taught and preached for 3 years. Että hän opetti ja saarnasi 3 vuotta. And then as having been crucified and eventually resurrected, leaving humanity. Ja kun hänet oli ristiinnaulittu ja kun hän oli lopulta noussut ylös, hän jättikin ihmiskunnan. In order to sit on the right hand of God in austere and distant pomp, istuakseen Jumalan oikealla puolella ankaran yksinkertaisessa ja etäisessä loistossaan. Likewise, all the other approaches to God by any other people. Oikeaoppinen kristitty pitää kaikkia niitä muita tapoja lähestyä Jumalaa, jotka tapahtuvat muiden ihmisten toimesta. At any time and in any country are regarded by the Orthodox Christian as wrong approaches, muina aikoina ja muissa maissa väärinä lähestymistapoina. As being practiced by so-called heathen and requiring Christian interference, joita harjoittavat niin kutsutut pakanat, jotka tarvitsevat siten kristittyjen väliin tulemista. Rather hard words by D.K. Melko voimakkaita sanoja mestarin taholta. And we will continue then elaborating this same issue further on the next time. Ja jatkamme tuota seuraavalla kerralla pidemmälle. And now let us move into our meditation. Ja nyt aloitamme mietiskelymme. Let us breathe for a while white light. Hengittäkäämme valkoista valoa hetken aikaa.
Now when we have achieved alignment and inner poise, see every your co-disciples in the light. Näe nyt kaikki kanssaoppilaasi tuossa valossa. And focus on your own triangle work. Virittäydy myös oman kolmiotyösi. We visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangles and also through this group. Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon, joka virtaa kolmioittemme kautta ja myös tämän ryhmän kautta. Stage 1, vaihe 1. Now when we have achieved the inner alignment, kun olemme nyt saavuttaneet sisäisen virittäytymisen, let us formulate clearly to ourselves and in our own words again the answers to the following questions done by Master D.K. Muodostukaamme nyt selkeästi omin sanoin itsellemme vastaus seuraaviin kysymyksiin, jotka mestari D.K. on laatinut. 1. As a member of the new group of observers, what is your specific and fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? And 2. Is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as you are permitted to know it? Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin sinun on siitä sallittu tietää? And question yourself, have I, in my own personal daily life, earned the right because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Kysy itseltäsi, olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön. Stage 2, vaihe 2.
Now, having answered these 3 questions in the light of the soul, let us say the following mantra. Vastattuamme nyt näihin 3 kysymykseen sielumme valossa, lausukaamme seuraava mantra. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Let us visualize now the world situation as best we can, and in terms of our major world interest, and with what knowledge of world affairs we may possess. Visualisoikaamme nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenemme, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksemme ja mitä tietoa meillä maailman asioista on. Let us see the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And now, here and there, points of brighter light, with the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja nyt siellä tällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssa ihmistensä hyväksi. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja nyt hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa.
And let us say the first stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stansa suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect now and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. Let us reflect what has to be done before he can come. Pohdiskelkaamme hetken aikaa kaikkea sitä, mikä täytyy saavuttaa ennen kuin hän voi tulla. A measure of peace has to be restored. Tietty määrä rauhaa on saatava aikaan. The principle of sharing has to be at least in process of controlling economic affairs. Jakamisen periaate on vähintäänkin oltava prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. Churches and political groups have had to begin to clean house. Kirkkojen ja poliittisten ryhmien on täytynyt alkaa korjaamaan toimiaan. And then he can and will come. Silloin hän voi tulla ja tulee tulemaan. Let us say now the second stanza. Sanokaamme nyt toinen stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings.
Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. We realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. And let us say the third stanza. Lausukaamme nyt kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And practical plans. Let us consider now practically what we can do in the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, mitä voimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. We realize that we are a part of group of working forerunners. Oivallamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää. Who are called at this time to act and to do our part in the plan. Jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmasta. In the presence of the angel, let us make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And let us write the plan down. Ja kirjoittakaamme tuo suunnitelma ylös. We meditate upon 2 minutes. Ja noin pari minuuttia pohdiskelemme.
Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us see us standing before him. Näe meidät seisomassa hänen edessään. Let us commit ourselves in his name ja omistautukaamme nyt hänen nimelleen. And let us say together, sanokaamme nyt yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And closing. Let us sound now Om 3 times. Lausukaamme nyt Om 3. Dedicating our threefold personality to the work of preparation. Omistaen nyt kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. And let us send blessings and invoke help to every country who are still fighting with this coronavirus pandemic. Lähetämme vielä erityissiunauksemme ja kutsun avusta kaikille niille maille, jotka edelleen taistelevat tuon pandemian kourissa.
Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. And tomorrow again we will have 2 programs. Huomenna meillä on taas 2 lähetystä. We have a meditation of the work in the morning at 5 a.m. GMT, and Michael can tell what it is. And also then in the evening we have at 5 p.m. GMT the glamour work. And are they webinars or and which one? Can you please? The secret doctrine and the cosmic fire. It's the part of cosmic fire that deals with the secret doctrine right in the beginning. So it's called Cosmic Fire in Depth. And then the glamour webinar in the evening. So we have Zoom in the morning. And I think the usual glamour link in the evening. Okay. So we are sorry we have many different formats at the moment, platforms that we are sending these our work and discussions. But it is going to take a form soon when we have established the way, what is the best way to work at the moment. Olemme pahoillamme, että näitä monenlaisia foorumeita nyt on, mitä käytetään, että on webinaaria ja Zoomia ja lähetystä näin, mutta pikkuhiljaa me alamme päästä perille, mikä on sitten paras keino tehdä tätä työtä. So anyway, we welcome you to every single platform, and please write us if you have some questions. Jos teillä on joitakin kysymyksiä, laittakaa meille viestiä. Toivotamme teidät tervetulleeksi kaikkiin lähetyksiimme. And now, lots of love to everybody. Thank you very much, and let us work hard again this coming week for his appearance, whatever time it will be in the future. Ja työskennelkäämme vahvasti nyt tulevalla viikolla, mikä hetki se sitten onkaan, kun hän tulee tänne maan päälle. And now, namaste from Finland. Ja namaste täältä etelästä. My heart is sounding, my
leads to glory, the truth revealing glory, a light that is the glory. Follow, follow me. We follow, follow thee. We come from the Parsees' rising flame, from the pathless path of the town. We come from thy brother Buddha's noble eightfold path, and uphold his four noble truths. We will follow, follow thee. I am the way, the truth, and the life. You are the way, the truth, and the life. As pilgrims we will tread that way, as pilgrims we will live that truth. As pilgrims we will be that life, revealed in Him. Follow, follow, we follow, we follow, we follow, we follow, we follow thee. For the way leads to God's glory, and the truth reveals God's glory.